Runot. Monta on runojen lasta. Runot kulkevat nopeammin kuin me ja elävät pidempään. Voimme nähdä niiden olevan viisaampia kuin kirjoittajansa. Runojen rumuuskin on kaunista. Mikään ei ole toistaan kauniimpi, ei edes rakkausruno. Kaikilla on oma kauneutensa, kaikilla on sydämen tuntensa, peilinsä ajassa. Runo vie kielenkin mennessään, niin hyvältä se maistuu. Runo on aurinkoisen päivän raivoisin myrskysää. Runo on lämmin. Runon voi avata mielensä joka hetki, kaikkialla. Sen löytää sieltä, missä kulkee. Runoon mahtuu monta ääretöntä avaruutta. Vaikka ihminen olisi kuinka tyhjä, runo ei koskaan. Runo ei pelkää.